kovin hyvää. Yleensä on joutunut mennä jonnekin muualle syömään. Ei ole ihan lempi ruokalistalla. Ei ole, joo, ei ole lempi. Syöttekö te kuitenkin sitä? No joo, kyllä me sitä. Välillä. Ihan hyvää. Se on hyvää. Kohtuullisen hyvää. Esimerkiksi mun paras aamiainen on se puuro, taikka keitetty muna ja taikka keitetyt prinssin nakit ja siihen ketchupi. Mä en syö mitenkään muuten täällä kuin nukkumatilta. Saa siellä pillimehu ja leipää. Ja äiti pakkas mulle tänään illetta palajukostin. Rakas sisko, ei mitään hätää, kaikki menee hyvin. Hymy, smiley face, hashtag Stella.